omaan treeniin sopii tämän salin niin kuin varustustilat, palvelut, että käy niin kuin omaa liikkumiseen. Tämä on painosanalla kunto. Kyllä tämä hyvin niin kuin vastaanottavainen sali tuntuu olevan tää salus. Täällä on hyvin normaali otos meistä kaikista. Että ani harva täällä oikein huipulla niin kuin rehkiä treenaa. Sairastuin lihasreumaan ja ajattelin, että jotain täytyy tehdä, muuten sitä jää sinne sängyn pohjalle. Mä lopetin lätkä 15-vuotiaana. Sitten mä mietin, että pakko tehdä jotain. Mä aloin käymään huvin vuoksi. Sitten se vaan koko ajan nousi ja kiinnostus enemmän. Ja nyt ehkä joskus, aluksi piti mennä kisaan ehkä ensi vuonna tai jopa sitä seuraavana. Mä katsoin nyt sitten elämän mittainen projekti tässä on kuitenkin niin kuin tarkoitus tehdä. Mä käytän hirveän paljon näitä ryhmäliikuntatunteja ja kaikki semmoiset tanssitunnit niin on mun sydäntä lähellä. Että monipuolinen tarjonta, niin se on varmaan pitänyt mut täällä jäsenenä nämä kaikki vuodet. Vetäjät on mukansa tempaavia, ammattitaitoisia ja täällä on kodikasta. Viihtyisää, kyllä, tykkään. Kaikki tämä tilanjako, kaikki pukuhuoneet, kaikki. Mielestäni nämä on kyllä oikein niin kuin toimivat. Voisi sitä leukailla tähän, että ainoastaan puuttuu niin köysikatosta, että pääsisi köysikiipeilyä tekemään. Kaikki muu täällä oikeastaan käytännössä on. Että... Minähän olen hyötynyt tosi paljon, että just sen liikkuvuuden ja tasapainon kautta tullut niin kuin sitä voimaa lisää, että kun mullakin on polvissa uudet nivelet, että mä oon saanut niin kuin ohjelman sitten, millä lailla mä kuntoutan niitä ja uskaltaa paremmin liikkua tuolla ulkona ja mettässä. Ettei aina pelkä heti kaatuvansa. Kerta kaikkiaan se on vastapainoa työlle ja se on sitä hyvää mieltä, että mä harrastan nimenomaan sen takia, että mä tykkään tästä liikunnasta. Terveys, voimavara ja nämä kanssaihmiset, nämä on mun juttuja. Laitteet on hyvässä kunnossa, että täällä ei kauan, niin kuin, että jos joku vähän jumittaa joku ketju, niin kyllä se huomenna skulaa jo ja tälleen. Täällä niin kuin välitetään oikeasti tästä paikasta. Sopivasti väkeä, että ei tarvitse kauaa jonottaa. Tosi sopiva hyvä sali. Tulosta tulee.